tuo seuraamaan Kauppiaskatu 5 urheilumakasiinia. Meillä on tänään vieraina turkulainen Thai-boksin guru, hallitseva Euroopan mestari Janne Mustonen, juuri tuore Euroopan mestari Riku Immonen ja naisnäkökulmaa edustamassa Tarveina Ahova. Toisena lajina käsittelemme biljardia. Siitä tulee meille kertomaan 14-kertainen Suomen mestari Kari Johansson. Janne, olet yhä hallitseva Euroopan mestari kevyessä keskisarjassa. Vieläkö aiot puolustaa mestaruutta, jos haastaja löytyy? Ei sitä koskaan tiedä. Että jos löytyy joku varten otettava haastaja ja seteleitä saa tarpeeksi, niin mikä ettei. Mistä se oikeastaan johtuu, että sellaista haastajaa ei ole löytynyt? No oikeastaan mun on vaikea vastata tuohon kysymykseen, mutta voi olla osittain se, että liiton toiminta on pikkasen heikkoa tällä hetkellä ja tämä ammattitouhu on kuitenkin sen verran raskasta vielä ja taloudellisesti kuitenkin tainyrkkeilyssä pikkasia rasitteita, että on vaikea löytää sponsseja ja niin poispäin, niin sen takia ehkä ei löydy haastajia. Aivan. Ryhdytkö mahdollisesti valmentajaksi, jos haastajia ei löydy ollenkaan? No oikeastaan mä oon koko ajan niin kuin koittanut valmentaja olla mukana, sen mitä mä oon ehtinyt. Kyllä mä jossain muodossa tuu aina jatkaa tainyrkkeilyä, että kyllä tämä on sellainen sydänasia kuitenkin mulle, että valmennetaan uusia rikuja ja tehdään niistä Euroopan mestareita. Olit Barcelonan EM-kisoissa valmentajana, jossa Riku voitti sarjan 71 kiloa. Samassa yhteydessä moitit hieman tuomaritoimintaa ja totesit, että se vipsahti välillä potkunyrkkeilyn puolelle. Mikä ero oikeastaan on thai-boksingilla ja potkunyrkkeilyllä? No, thai-nyrkkeily nyt on aika paljon kuitenkin vapaampi versio, eli ihan sana thai tarkoittaa vapaa ja vapaa nyrkkeily, niin thai-nyrkkeilyssä on kuitenkin sallittu kyynärpäät, polvet, niin se tekee thai-nyrkkeilystä ehkä sitten tällaisen monipuolisemman ja pikkasen myös vauhdikkaamman ja ehkä myös pikkasen vaarallisemmankin lajin. Oliko Euroopan mestaruuskilpailussa thaimaalaisia tuomareita? No siinä se ongelma just olikin, että thaimaalaisia tuomareita ei nähty. Ja nyt kun potkunyrkkeilyn puolelta on kuitenkin tullut paljon tuomareita kanssa sinne, että potkunyrkkeilijöitä on tullut paljon mukaan, mitkä on halunnut sitten thainyrkkeilyyn, niin laji on vielä jonkun verran tuntematon näille tuomareille, jotka on ollut siellä mukana. Ja sen takia ilmeisesti sitten ei osattu ihan arvostella lajia oikeiden sääntöjen mukaisesti ja siinä tuli ne kämmähdykset, että me vaadittiinkin seuraaviin kisoihin 3 thaimaalaista tuomaria ja 2 voisi olla eurooppalaista, niin silloin tulisi oikeat tulokset, koska kuitenkin me oltiin maailmanmestaruuskilpailuissa viime vuonna 2. ja nyt kävi silleen, että me jäätiin 5. Euroopan mestaruuskilpailussa, niin kyllä jotain tapahtui ja oli hirveästi hajaäänituomioita 3-2, että meidän kaverit just hävisi varmaan 5-6 heppua hävisi 3-2 tuomiolla, niin tämä kertoo jotain siitä, että kaikki ei mennyt kohdalle. Suomalaisten menestys oli kuitenkin suht koht tyydyttävä. Mahtuuko joukkoon myös pettymyksiä? No ei mahtunut yhtään pettymystä. Kaikki otteli niin kuin odotusten mukaisesti ja kaikkiin kavereihin voi olla tyytyväinen, ketä siellä oli. Et kundit ei missään tapauksessa pettänyt. Jokainen piti päässä, jokainen otteli taitojensa mukaan ja kaikki meni ihan kohdalle. Seurassa on tällä hetkellä hallitseva maailmanmestari sarjassa 79 kiloa, Vesa Puranen. Miten on mahdollista, että tällainen nyrkkeilijä voi näin nopeasti nousta maailman huipulle? No, Vesku on silloin pitkät taustat ja se on harjoitellut kovin. Se on ollut koko ajan kovassa parissa meidän opeissa. Ja Veskukin on jonkun verran viettänyt Thaimaassa aikaa. Et se on käynyt Thaimaassa kovia otteluita. Ja parhaat saavutukset ennen tätä ammattilaisten maailmanmestaruutta, Veskulla oli 2 amatöörien maailmanmestaruutta, niin ei se ollut mikään ihme. Ja suurissa sarjoissa kuitenkaan ei ole vielä tänä päivänä, tai ei ole thaimaalaisia, pääasiassa ne on eurooppalaisia, niin sen takia tämä oli sitten ihan mahdollista. Ja Puran on kuitenkin fyysisesti niin vahva, että mä en tiedä toista jätkää maailmassa, ketä olisi samaa luokkaa. Aivan. Thai-boksingista on tuossa olympialaji vuonna 2004 Ateenassa. Joko Turun Thai-boksing-klubissa on ryhdytty
keräämään olympiaryhmää. No toi ei ole ihan varma vielä, mutta sitä, sen eteen tehdään kovin töitä, että se olisi 2004 olympialaisissa. Että me ollaan valmiita siihen päivään, että tämä olisi olympialaji ja me ollaan valmiita myös siihen, että meillä on kova joukkue ja ihan varmaan olympiamitalisteja sitten siinä vaiheessa, kun tämä laji on olympialaisissa. Turussa Thaiboxing ei ole vielä kovin vanha laji. Koska Thaiboxing-klubi on perustettu? Eli velipoika Kaitsu oli siinä mukana. Perustettiin se 84 vuonna ja meitä ei ollut silloin kuin muutama hullu potkia siellä paikan päällä. Et koko ajan tämä homma niin kuin kasvoi pikkuhiljaa. Me oltiin Purropelon koulussa ja saatiin pikkuhiljaa väkeä lisää. Ja vielä tänä päivänäkin ne kaverit, ketkä silloin joskus aloitteli, niin on tänä päivänäkin vielä mukana. Missä vaiheessa ryhdyitte ottamaan yhteyttä lajin emämaahan, Thaimaahan? No eka reissu me tehtiin 86 sinne ja sieltä oikeastaan me saatiin ne parhaat opit sitten. Ja me ollaan käyty useissa paikoissa niin kuin sit siellä Thaimaassa, että ollaan opittu lajia parhaalla mahdollisella tavalla. Aivan. Riku Immonen, onneksi olkoon, olet 71 kilon sarjan Euroopan mestari. Voitit sen loppuottelun 5-0 venäläistä Stepanovia vastaan. Mikä on vahvin vauhtisi? No ehkä se oli hyvä kunto ja kuitenkin pystyi säästämään itsensä niin paljon siihen viimeisen otteluun, kun meillä oli 5 ottelua. Jouduin ottelemaan sillä viikolla. Ja sitten oli kuitenkin paikat sen verran ehjänä, että pystyi ottelemaan 5 erää täysipainoisesti. Aivan. Oliko Barcelona voitto paras saavutuksesi? Kyllä ehdottomasti, että mulla ei muuta saavutuksia sillä lailla olekaan, että tämä nyt on ylivoimaisesti kaikista paras saavutus. Silloin kun tiesit, että Stepanov tulee loppuottelun vastustajaksi, valmistaudutko jotenkin erikoisesti tähän kamppailuun? No sanotaan näin, että nukui sen välipäivän kokonaan melkein, että ei sinne sen kummempaa. Samanlainen valmistautuminen. Vesa Puranen on hyvä idoli varmasti seurassa. Tekeekö sinun mieli ammattilaiseksi? Sanotaan, että koitetaan saavuttaa kaikki, mitä pystytään amatööritasolla ja katsotaan sitten, jos rahkeita riittää, niin mennään sitten ammattilaiseksi. Mutta se on sitten tulevaisuuden juttu. Haluat vielä käydä amatöörien EM-kisoja läpi? No en ehkä EM-kisoja, mutta sanotaan, että maailmanmestaruuskisat haluan käydä läpi. Että. Oletko sparrannut Esa Purasen kanssa vai onko hän liian painava ja liian hyvä? Sanotaan, aika monta erää on tullut Veskun kanssa parattua, että se kehittää vaan aina näitä kevyitä kaveria, että joutuu harjoittelemaan raskaampien kavereiden kanssa, niin se kehittää sitten meitä kevyitä. Oletko harrastanut muita urheilulajeja kuin Thaiboxingia? No lentopallo joskus tuli nuorempana pelattua 5 vuotta, mutta se on vähän erilainen laji. Se on hiukan erilainen. Miten tulit tällaiseen pudolajiin mukaan? No tässä on kuitenkin silloin mies miestä vastaan ja välineet ei ratkaise yhtään. Lentopallossa kun häviää, niin voi näyttää sormella, että toi oli huono kaveri, että se oli sen vika, mutta tässä on kuitenkin itse vastata omista tehosta. Aivan. Tarveina Ahova, olet Turun Thaiboxing-klubissa mukana. Miten Kai ja Janne ovat saaneet sinut houkuteltua mukaan? No se alkoi joskus yli 5 vuotta sitten. Mä olin silloin opiskelemassa Joensuussa ja siellä oikeastaan ihan vahingossa jouduin, että näin saa sen ilmoituksen vaan, että Tainyrkkeilyn alkeskus. Ja ajattelin sitten, että oli vähän kyllästynyt näihin perinteisiin naisten lajeihin, mitä oli jo useat vuodet, aerobikit ja tällaiset tanssilajit, niin päätin, että no lähden kokeilemaan jotain, että oli kuitenkin kamppailu-urheilu oli kiinnostanut ja silti ja sit vieläkin olla, että eikä siitä enää taida eroon päästäkään. Aivan. Eikä tarvitse. Onko Thaiboxing naiselle hyvä kuntolaji? No kyllä mun mielestä on, että siinä saa tosissaankin rautasen kunnon ja sitten oppii itsepuolustuksen samassa. Että kyllä on ainakin itsellään varmempi olo, että enhän sitten tiedä, että osaisiko se tosi tilanteessa mitään tehdä, mutta olisihan se ehkä saanut yllätysvaltti sitten kuitenkin. Onko klubissa paljon naisia? No kyllä meitä aika paljon on, että vaihtelee jonkun verran, että joskus meitä on 10 ja joskus meitä on 30. Ja jokaiselle alkeiskurssille, mitä me ollaan nyt mun kaverin kanssa vedetty, niin kyllä sinne aina saan kymmenkunta tulee, mutta osa niistä aina häviää matkan varrella, mutta aina muutama jääkin.
Kuinka paljon naiset painottavat itsepuolustuksen osuutta?